Ihmiset Kauhavalla elivät entisenä aikoina maanviljelyllä sekä metsän ja karjanhoidolla. Pienet tilat olivat joen varrella. Lisää peltoja kauempaa saatiin, kun poltettiin nevoja, jotka alkoivat tuottaa viljaa. Vauraus kasvoi. Kauhavalla maa- ja metsätalouden rinnalla alkoivat käsiteollisuus ja eri alojen yritykset kasvaa 1900-luvun alusta. Ilmailukoulun tulo Pitäjään kasvatti Kauhavaa 30-luvulla nopeasti. Vanhojen yritysten lisäksi uusia yrityksiä ja toimialoja syntyi. Yrittäjiä oli 30-luvun Kauhavalla paljon. Puun jatkojalostusteollisuus oli aloittanut jo 1900-luvun alussa. Yhtenä yrityksenä oli lelutehdas. 20-luvulla toimi luu- ja liimatehdas ja nahkatehdas. Näiden lisäksi oli erinäinen määrä muita tehtaita, muun muassa tiilitehdas. Sekä lisäksi oli leipomoita, makkaratehtaita, limonaatitehtaita ja lakkitehdas. Muuten maatalousvaltaisessa pitäjässä oli muun muassa suutareita, räätäleitä, seppiä, valureita, tinureita, puusuksiseppiä, muurareita, maalareita, teurastajia, pitokokkeja ja kuppareita. Kaikkia tarvittiin. Suurempia yrityksiä olivat kuitenkin kutomaliikkeet sekä erikokoiset puukkotehtaat. Nämä yritykset kasvoivat Kauhavalla voimalla ja toivat Kauhavalle maanlaajuista tunnettavuutta. Missä Kauhavalla asuttiin 30-luvulla? Keskusta eli Lauttamus oli tiheimmin asuttu ja siellä oli eniten kauppoja. Lauttamuksen kasvu johtui rautatien läheisyydestä. Palvelut ja paljolti yritykset keskittyivät sinne. Ilmailukoulun tulo vilkastutti entisestään Lauttamusta. Entä sen ulkopuolella? Kauhavalla oli 7 kuntakeskusta. Niiden muodostumiseksi tarvittiin koulu, posti ja kauppa. Missä Kauhavalla asuttiin? Jonkinlaisena mittarina voisikin kai pitää kyläkauppojen sijaintia. Näitä asutuskeskuksia, joissa ihmisiä palveli vähintään 3 kauppaa, olivat Alakylän Pernaa, Ylikylän Huhmarkoski, Pelkola, Hirvijoki ja Orava. Muissa kylissä oli alle 3 kauppaa, Kleemola, Mäenpää, Karjanlahti, Viinikka, Lumukka ja Kantola. Kaupat olivat joko yksityisiä tai osuuskauppoja.
Näin kyläkaupat sijoittuivat noissa kyläkeskuksien kylissä. Pallojen sijainnista saa osvittaa, missä ihmiset asuivat 30-luvulla. Määrältään osuuskaupat olivat enemmistönä. Osuuskauppatoiminta syntyi, kun maamiesseurat tilasivat yhteisostoksina jäseniensä tarvitsemia hyödykkeitä. 1900-luvun alussa myytiin vain osuuskunnan jäsenille. Ulkopuoliset olivat listan ulkopuolella. Kannatti siis kuulua osuuskauppaväkeen. Jäsenmäärä nousi alkuajan 110 30-luvulle mentäessä 1253 jäseneen. Siis 10-kertainen jäsenmäärän lisäys muutamassa vuosikymmenessä. Kolmekymmentäluvulla toimineista kaikista kaupoista 7 oli vielä toiminnassa 50 vuoden kuluttua. Kauppojen hiljainen väheneminen näyttää kartalla väestön siirtymiseen kohti keskustaa. 20-luvulla perustetuista ja 30-luvulla toimineista yksityisistä kyläkaupoista oli 50 vuoden päässä toiminnassa enää yksi yksityinen kyläkauppa. Se oli Paalasen kauppa Pelkolassa. Ilmalokolon vaikutus Kauhavaan ja kauhavalaisiin oli suurta. Lentokoulutus toi kylän elämään uutta ja ennennäkemätöntä. Moni kauhavalainen pääsi ohjaajakurssille tutustuttuaan lähietäisyydeltä kentän toimintaan. Yhteistyö pitäjän suojeluskunnan kanssa oli saumatonta. Ja ensimmäinen paraati pidettiin 1929 Kirkonkylän urheilukentällä. Yhteiset juhlatilaisuudet pidettiin yhdessä nuorisoseuran kanssa ja silloin järjestettiin ohjelmallisia iltamia. Pesäpallo- ja jalkapallootteluissa kohtasivat kyläläiset ja kenttäläiset. Ilmailupäivistä syntyi traditio, joka keräsi väkeä kaikista lähipitäjistä. Niissä oli ohjelmana muun muassa lentonäytös. Kentällä työskenteli paljon kauhavalaisia, muun muassa sotilaskodissa ja erilaisissa työtehtävissä.
Englantilaisvalmisteinen Martinside F4 Bouchard oli ilmavoimien käytössä vuosina 1923-1939. Tyypin yllättävän pitkä käyttöikä johtui siitä, että sitä hankittiin vuonna 1923 vain yksi kone, ja vasta vuonna 1927 tilattiin loput 14 konetta. Vuonna 1931 useimmat Martinsidet siirrettiin Kauhavalle harjoitushävittäjiksi. Siellä ne olivat käytössä vuoteen 1938 ja osoittautuivat erittäin käyttökelpoisiksi taitolennolla, harjoitusammunnoissa ja syöksypommitusharjoituksissa. Martinside oli puurakenteinen, kaksitasoinen ja yksipaikkainen. Se oli varustettu 300 hevosvoiman Hispano Suitsa -moottorilla. Meille hankitut Martinsidet olivat jo jonkin verran käytettyjä. Ne ostettiin erästä ylijäämävarastosta Lontoosta ja maksoivat 1050 puntaa kappale. Tyyppi oli käytössä vain Utissa ja Kauhavalla. Ennen lentokoneen ohjaimiin pääsyä oli käytävä läpi yleissotilaallinen koulutus. Martti Nurmen asettumista Kauhavalle on kulunut 6 vuotta vuonna 1930. Perhe on kasvanut ja perheeseen kuului jo 11 henkeä. Isä, äiti, 5 veljeä ja 4 sisarusta. Lapsissa on 3 kaksoset. Isä on vuoden 1924 Kauhavalle tulonsa jälkeen menestynyt hyvin kaikissa hankkeissaan. Martti Nurmi suunnittelee liiketoimiensa laajentamista. Hän kirjoittaa veljelleen Emilille. Veli hyvä. Tässä naapurissa Peltomäessä on huutokauppa. Myydään kartano tontteineen. Tontin pinta-ala on 0,6 hehtaaria. Olen ajatellut, että jos saisin omani myytyä, olisin ostanut sen ja laittanut siitä itselleni asianmukaisen tavaratalon. Siinä on 100 000 markan seisova kuoletus kiinelaina ja luulen sen hinnaksi tulevan huutokaupassa 160 000–170 000 markkaa. No, huomenna se kuullaan, mitä sellainen noteerataan. Laattomuksen raitin toisella puolella olevan kiinteistön ostaminen ratkeaa. Veli hyvä. Terve taas. Päätin heti kiireessä kirjoittaa, kun täällä tämä naapurin asia laukesi. Tänään nimittäin myytiin se rakennustontteineen ja minä tein kuten uhkasin. Huudin sen, joskin hinta nousi liian korkeaksi. 172 000 markkaa.
Rupean aivan ensi tilassa laittamaan kuntoon. Nyt on maksettava 25 000 markkaa ja... No niin, tässä me sitten asuttiin toistakymmentä vuotta. Sitten tilat kävi ahtaaksi taata liiketoimille ja perhe kasvoi jo niin suureksi, että se kävi ahtaaksi se talo. Niin taata osti tästä toiselta puolelta. Tämän tontin, joka on tuonne ihan jokeen saakka. Ja hän ensimmäiseksi rakensi tämän päädyn tuosta talosta. Ja silloin siihen tuli lisää liiketilaa ja meille tuli perheelle isommat asunnot ja siihen voitiin jo sitten sijoittaa enemmän vuokralaisiakin. Sitten tuohon päähän tuli tekstililiike, sitten tuli jalkinen liike. Kun kiinteistö oli ostettu, alkoi se remontoiminen asuntoja liiketaloksi. Martti Nurmi kirjoittaa veljelleen Emilille. Eilen illalla pistin vasta kyltinkin seinään. Tein puusta 50 cm korkeat kirjaimet, mitkä kiinnitin nauloilla ja maalasin pronssin värisiksi. Komia tuli. Liikkeiden hoidon ohella Martti Nurmi on aloittanut Kauhavalla hyvin osaamansa toimen, talojen rakentamisen urakoimalla. Yhtenä ensimmäisistä urakoistaan hän saa rakennettavakseen Kauhavan apteekkitalon. Ehkä isällä kaikkein rakkain liiketoiminnassa oli tämä rakennuttaminen. Hän oli hyvin innostunut rakentamisesta, sillä hän teki 54 eri liiketaloa Kauhavalle. Ja hänellä oli omat rakennusporukkansa, oli oma kirvesmiesporukka, aina vakituiset samat miehet. Samoin oli oman muurariporukkas. Ja maalariporukat. Ja sitten hän oli omat tavarantoimittajat. Ja isä sitten itse suunnitteli kaikki rakennukset. Piirsi ne ja suunnitteli ja teki kustannusarviot. Ja rakennutti ne, niin kuin nykyään melkein on tapana myöskin, että rakennetaan avaimet käteen systeemille. Kiirettä pitää. Minulla on 40 miestä töissä, ja itse olen näyttämässä, kuinka ja mitä tehdään. Apteekkitalon valmistuttua Nurmi rakentaa sen pihalle samanlaisen suihkukaivon, kun hänellä on omassa pihassaan. Rakennuttajan ollessa tyytyväinen talonsa, Nurmen maine rakentajana kasvaa, ja hän saa lisää taloja rakennettavakseen kauhavalaisille. Rakennuksia nousee halmiolle, sillalle, kangasaitalle, karppisille ja monelle muulle.